Tervepä taas. Poikkesin tuossa uusitulla Kaijon kipsalla, niin katsotaanpas mitä sieltä tuli ostettua. Tuon näköinen burgerihan se on ja tämä on nimeltänsä maasturi. Täällä on makkarasiivu, täyslihapihivi ja kananmunaa ja juustoa. Salaattia ja tomaattiakin näyttäisi olevan. Kaikki mausteet ja tällä kertaa otin myös valkosipulia. Mutta maistellaanpa siitä, miltä se maistuu. Siitä onkin aikaa, kun viimeksi on tullut tällä Kaijon kipsalla käytyä. Tämä oli pitkään remontissa. Tämähän meni elokuun puolivälin paikkeilla remontti ja tämä viikko sitten maanantaina aukesi, mutta ei tullut viime viikolla käytyä sitten, niin ajattelinpa nyt sitten kävästä testaamassa. Ja oli kyllä tosi siistin näköinen sisältä tuo paikka nyt, että muuttunut ihan täysin erilaiseksi ja näin, mutta palvelu oli edelleenkin yhtä hyvää kuin aikaisemminkin, että tosiaankin niin palvelu ei ollut muuttunut, että se oli kyllä erittäin hyvää. Erittäin hyvää tälläkin kerralla, niin kuin se on aina ollutkin. Joo. Oli hyvä tuuri, kun tulin tähän näin, niin ei ollut yhtään asiakasta tuossa, mutta heti kun oli hetki aikaa siinä ollut, niin tuli pari asiakasta ja nyt tuossa on jo 3 autoa tuossa grillin eessä, että kyllä täällä porukka edelleenkin käy ja se on erittäin hyvä asia. Ei pitkä remonttiaika karkottanut asiakkaita. Joo, mutta tähän burgeriin, niin täytyy kyllä sanoa, että on erittäin hyvän makuun. Mausteita on mukavasti. Valkosipuli maistuu mukavasti. Ja chiliäkin on sopivasti. Hintaa tällä purilaisella oli 7,90 ja kun otin tuon pienen 2 desin maijon, niin teki 8,70. Elikkäs lounasseteli riitti justiinsa maksamiseen ja kyllä tätä voi suositella. Käykäähän vaan, jotka Oulun suunnalla asutte ja näin, niin käykäähän uusitulla Kaijon kipsalla. Niin sen verran tuossa kun netistä katsellut ruokalista ja näin, niin muutamilla annoksilla on hinnat noussut, mutta taas sitten osalla annoksista on pysynyt hinnat ihan samana kuin ennen remonttiakin, että ainakin niillä, mitä on niitä bosnialaisia ruoka-annoksia, niin niillä on vähän hinnat noussut, mutta senhän nyt tietenkin ymmärretään jo senkin takia, että onhan raaka-aineidenkin hinnat noussut, että täällä on kyllä pitkään ollut se sama hinnasto, mutta niin, nyt tosiaan pieniä nousuja muutamien annosten kohdalla, mutta sepä nyt ei ole niin vakavaa semmoinen. Kyllähän ne hinnat aina nousee, kun raaka-aineidenkin hinnat nousee ja näin. Niin. Mutta niin, tämä
tämä maasturi sitten, niin tuota... En minä kyllä nyt tiedä, että kaipaako tämä mitään. Mitään sitten, että... No pekonia tietenkin, jos tähän olisi vielä ottanut, sittenhän tämä olisi ihan... Ihan 5/5, mutta niin tota... Minä olen joskus varmaan 10 vuotta sitten... Taisi olla ihan ekaa kerta, kun kävin täällä Kaijon kipsalla, niin silloin olen tämän tuota... Silloin olen tämän syönyt, mutta en kyllä yhtään muistanut, että minkälainen tämä on. Sen kyllä muistin, että se oli ihan hyvä makuinen silloinkin, mutta niin... Ehdottomasti kannattaa tätä maasturia testata ja... Tosiaan seuraavan kerran ehkä kun... Tai joku kerta kun käyn täällä, niin... Käsken lisätä pekonin vielä tähän, niin sitten tämä on kyllä 5/5, mutta... Annetaan nyt tälle... Arvosanaksi 4.5/5 ja... Näin. Mutta eipä tässä. Minä jatkan syömistä. Tässä puolet vielä on melkein syömättä. Vähän reilukin, niin... Palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja pahoittelut, että ei ole tullut nyt muutamiin päiviin tehtyä videoita, mutta niin... Katsotaanpa, jos tässä nyt... Tulisi videoinnin aiheita sitten vähän tiheämmin. Mutta niin... Palataan asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat, se on moro.